apostoli Pietari, apostoli Paavalin tavoin tiesi syvästi olevansa Jumalan armon talouden hoitaja. Ja ensimmäisessä kirjeessään hän haastaa meitä ja rohkaisee meitä näillä sanoilla. Ja neljä ja kymmenen. Palvelkaa toisianne Jumalan moninaisen armon hyvinä taloudenhoitajina sillä armolahjalla, jonka kukin on saanut. Katsotaanpa tätä laajempaa asiayhteyttä, nimittäin me löydetään Pietarin teksteistä myöskin yhteys palvelemisen ja koetusten ja kärsimysten kanssa. Luen jakesta seitsemän eteenpäin, jonka osana tämä äsken lukeman jae oli. Kaiken loppu on lähellä. Olkaa siis ymmärtäväisiä ja raittiita voidaksenne rukoilla. Ennen kaikkea olkoon teidän rakkautenne toisianne kohtaan kestävää, sillä rakkaus peittää syntien paljouden. Olkaa vieraanvaraisia toinen toisellenne, nurisematta. Palvelkaa toisianne Jumalan moninaisen armon hyvinä taloudenhoitajina sillä armolahjalla, jonka kukin on saanut. Jos joku puhuu, puhukoon kuin Jumalan sanoja. Jos joku palvelee, Palvelkoon sen voiman mukaan, jonka Jumala antaa, että Jumala tulisi kaikessa ylistetyksi Jeesuksen Kristuksen kautta. Hänen on kunnia ja valta aina ja iankaikkisesti. Aamen. Rakkaani, älkää oudoksuko sitä tulen poltetta, jossa olette ja jossa teitä nyt kohetellaan ikään kuin teille tapahtuisi jotakin outoa. Kaiken loppu on lähellä. Emme tiedä kuinka kauan meillä on elinpäiviä jäljellä, milloin Herramme Jeesus Kristus palaa takaisin. Mutta sen me tiedämme, että Jumala on antanut meille armon elää tätä päivää ja tänä päivänä me saamme Jumalan armosta palvella häntä. Sana siis kehottaa meitä olemaan ymmärtäväisiä ja raittiita ja tekemään sen, minkä me voidaan. Pietari rohkaisee meitä rakastamaan toinen toisiamme kestävästi, mutta myöskin palvelemaan toinen toisiamme. Pietari ihan samoin kuin Paavali on ymmärtänyt, että meille Jumalan armosta on uskottu jotakin kallisarvoista. Ja nyt Pietari nimeää nämä armolahjoiksi ja hän sanoi, että jonka kukin on saanut. Jokainen meistä, joka on pelastunut, ottanut armosta pelastuksen vastaan Jumalan pelastuksen lahjan, kukin meistä on myöskin saanut armolahjan. Jokaisella on jotakin, minkä kanssa Jumala toivoisi, että me asioimme. Hän on antanut meille erilaisia lahjoja. Pietari jakaa nämä lahjat tässä ikään kuin leveällä pensselillä kahteen pääjaksoon jakessa 11, jos joku puhuu, puhukoon kuin Jumalan sanoja, jos joku palvelee, palvelkoon sen voiman mukaan, jonka Jumala antaa. Eli on puhujan lahjoja, eikä tässä nyt vain ajatella saarnatointa. On evankelistan lahja, on tiedonsanojen lahja, on profetoimisen lahja, on todistamisen lahja. Me voimme eri tavoin sanoilla tuoda ihmisille Jumalan valtakuntaa ja välittää hänen armoaan. Toisilla on ihmeellinen kyky rohkaista, puhua lempeitä sanoja, kannustavia sanoja, toivoa tuovia sanoja. Eli tässä ei nyt ajatella jotakin erityistä virkaa, vaan ihan sitä, että hei, toisille meistä Jumala on antanut sellaisen lahjan, että me voimme suumme suloisilla, rohkaisevilla, kannustavilla armoa tuovilla sanoilla olla siunaukseksi hyvin monille. Ja sitten palvelija, diakonos, josta tulee meidän diakonisanamme. Toisilla on aivan ilmiömäinen kyky käsillänsä auttaa, auttaa niillä kyvyillä, joita Jumala on antanut. Palvella lähimmäisiä niin monen monenlaisilla tavoilla. En edes lähde niitä luettelemaan, koska uskon meillä kaikilla on mielikuvitusta miettiä, minkälaisia Käytännön tekoja me voimme tehdä, eikä meidän tarvitse sanoa juuri mitään, kun me olemme auttamassa lähimmäisiämme. Ja Pietarin näkökulmasta, olipa se meidän lahjamme suuressa kuvassa mikä tahansa, Jumala tulee ylistetyksi, kun ihmiset palvelevat lahjoillaan. Ja tästä ei kannata tehdä liian monimutkaista. Mieti asioita, mitä sinä kotona arkisen elämäsi keskellä teet, niin aivan samoja asioita sinä voit tehdä seurakunnan keskellä ja palvella lähimmäisiä. Ja hänelle tulee kunnia aina ja iankaikkisesti. Sitten Pietari hyvin tietää tuossa jakessa 12, että kun ihmiset antautuvat Jumalan palvelemiseen ja lähimmäisten palvelemiseen, niin se ei tule helpolla. Eikä sen tarvitse tulla helpolla. Meidän ei tule ajatella, että meidän uskovan elämämme pitäisi olla jotenkin erityisen yksinkertaista ja helppoa, ja me selviäisimme tästä ilman vaivan näköä ja tietynlaisia uhrauksia. Me kaikki annamme ajastamme, me annamme varoistamme, me annamme viisaudestamme, me annamme kyvyistämme, jotta Jumalan nimi tulisi ylistetyksi. Ja kaikkihan oli lähtöisin armosta. Me olemme Jumalan armon talouden hoitajia. Hän on meidät jokaisen luonut aivan erityislaatuiseksi omaksi persoonakseen, jokaisen omine kykyineen. Ja sitten hän antaa vielä armolahjoja ja hengen lahjoja meihin, aivan yliluonnollisia lahjoja. Ja ne on kaikki sitä varten, että me palvelemme niillä lähimmäisiä. Ja 12 sanoo meille, älkää Oudoksukos sitä tulen jossa olette ja jossa teitä nyt koetellaan, ikään kuin teille tapahtuisi jotakin outoa. Kun me lähdemme palvelemaan Herraa, meidän ei tule pelästyä siitä, että myöskin kohtaamme haasteita. Voi tulla mitä moninaisimpia haasteita ja ne saattavat tulla aivan yllättäen. Ja Saatamme joskus tulkita väärin, että voi että, ei mikään onnistu ja tämäkin asia meni pieleen ja jätän sikseen. En menekään palvelemaan lähimmäisiä, kun itsellänikin on näin vaikeaa. Pietari rohkaisee, hei, älä nyt oudoksu tätä tulenpoltetta. Katso sinne ristille, minkälaisten koettelemusten läpi Jeesuksen Kristuksen tarvitsi mennä, kun hän tuli taivaan kirkkaudesta palvelemaan tänne maan synkkyyteen ja syntisyyteen meitä ihmisiä. Hän jätti täydellisen olotilan, ihan sen Jumalan, isän ja pyhän hengen läsnäolon ja astui tänne meidän keskellemme, jos hän olisi ajatellut, että voi, minkälaista tulenpoltetta on edessä jätetäänpä menemättä me olisimme kaikki edelleen synneissämme. Se maksaa, että me viemme evankeliumia toisille ihmisille. Enkä puhu nyt vain rahasta, vaan puhun siitä, että se ottaa meistä. Me annamme itsemme eläviksi uhriksi palvelemaan toinen toisiamme. Eikä meidän pitää pidä oudoksua sitä, vaan pitää sitä silkkana ilona, että Jumala on niin suuren armon vuodattanut meihin ja laskenut sanansa meihin ja antanut meille palvelutehtävän ja antanut armonsa meille, että me voimme mennä iloiten ja riemuiten hintaan katsomatta, koska sen päämäärä tulee olemaan sielujen pelastus. Tämä meidän elämämme täällä maan päällä on lyhyt ja niin hetken kestävä. Me emme ota täältä yhtään mitään mukaamme, kun me täältä lähdemme. Miksi me näkisimme vain vaivaa sen eteen, mitä me saamme, kun me voimme katsoa eteenpäin toinen toisiimme niin, että armon rikkaista varannoista saa virrata eteenpäin. Elikä meitä kutsutaan palvelemaan armon hyvinä taloudenhoitajina, armolahjalla, jonka kukin on saanut. Ja sitten meitä muistutetaan, että palvellessamme, kun kohtaamme haasteita, meidän ei tulisi oudoksua niitä haasteita ja vaikeuksia, vaan kiinnittää niiden keskellä Jumalaan katseemme, kiittää häntä ja ylistää häntä, että Herra saa olla sinun käsinäsi, sinun jalkoinasi, Kristus sinun ruumiisi seurakuntana täällä maan päällä ja yhdessä nähdä vaivaa lähimmäistemme eteen. Ja Jumala tulee ylistetyksi. Rukoillaan. Herra, kiitos siitä armosta ja armolahjasta, jonka olet meille jokaiselle antanut. Ja jos se on vielä jollakin peitossa, niin Herra avaa sinä sitä sinun kutsumustasi. Avaa sitä sinun armon runsauttasi ja sinun antamaasi lahjaa. Ja Herra avaa meidän sydäntemme silmät ja nämä meidän fyysiset silmät, että me näkisimme ympärillemme. Auta, että meidän korvamme olisi auki, että me kuulisimme, kun sinä kutsut meitä. Ja kiitos, että sinä annat meille armon niihin hetkiin, kun koemme tulen poltetta, ettei me sitä oudoksuttaisi, vaan tietäisimme, että Herra, tämä on osa elämää, tämä on osa Jumalan palvelijan elämää ja emme anna periksi. Kiitos Jeesus siunauksestasi meidän jokaisen elämässä. Amen.